vaan kuulla. Yeah.
Yksi lähti, niin toinen tuonne. Yeah.
Oscar, salve o Paulo!
Ai, calma, vai, calma, vai, calma.
Mulla jää nyt tappaa rupina jo! Ali! Ali! Aro! Ei oo vielä selvä! Ami! Ja vielä kaukitaan! Hei! Oh,
Come on.
Hey, look,
Thank you.
Thank you.
You save the game, I'm going to be awesome.
after we're going to die. You save the match. Yes, yes. Yeah, the full match. You can have a copy if you like. Ah, it's always if you have a copy, I can take it. I was just thinking if it's still on YouTube, so people can watch it afterwards. Yes, I think so. Yes. Do you have the copyright of the game? So I can bring a USB stick or something? Yes, I have a memory card. Okay, I will just bring a memory stick after the second game. Pakko se on. Aina ei ole punainen nenä. Niin, se on. On, live-lähetys, mutta ei, ei ole nauhoitus, mutta menee suoraan kyllä maailmanlaajuisen jakeluun. Mitä kuuluu? Kyllä tänne kuuluu ihan hyvin.
Näkyy hyvin. Sitä ei tiedä vielä. Kaikki on hyvin. Kaikki hyvin. Se on hyvä voima.
Jag vet inte.
kattonut tätä koko ryhmää. Hei! Kätkö! Etkö! Kätkö! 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 Ei, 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 ei
Ehkä siellä. Kyllä, kyllä. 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 Kyll
Hei! Jörgen! Thank you.
Sí, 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 sí.
Hei, come on! Hei, Ray! Oi! Korre! Yeah.
kentälle.